Joo, olin tuossa elokuvateatterissa sunnuntai-illan ratoksi katsomassa elokuvaa Saint Help, joka on ohjannut Sam Raimia. Se on tältä vuodelta 2026 ja siinä on pääosissa Rachel McAdams ja Dylan O'Brien. Ja siellä on muutamat katsojat ainakin kysellyt sitä, että ootko käynyt katsomassa ja mitä olit mieltä. Joten tällä videolla vastaan teille näihin kysymyksiin. Eli mitä mieltä olin elokuvasta Saint Help? Eli tämä arvostelu on jälleen kerran semmonen, että mä varoitan näistä spoilereista hyvissä ajoin ennen kuin niitä alkaa tulemaan. Ja nyt kerron sitten ensin tästä vähän tästä yleistä tietoa sitä ennen. Ja arvosanani sitten ja voit painaa stoppia, kun tulee spoilereita, jos haluat sitten itse mennä todistamaan nämä asiat elokuvateatteriin. Joo, eli tämähän elokuva kertoo siis tämmöistä haaksirikkoutuneista, eli on työpaikka, joka on lähdössä sitten jostain Amerikasta sitten Taimaahanko se oli. Ne on menossa tekemään jotain business-neuvotteluja ja sitten tässä on tämmönen kusipäinen uusi pomo, Bradley, ja sitten siellä on tämmönen sattuneesta syystä joukko tämmöisiä Dudebroseja tällä lentokoneessa ja sitten tämmönen Rachel McAdamsin esittämä Linda on sitten tullut tekee jotain konsultointia tähän business-matkalle. Mutta niinhän siinä käy, että lentokone crashaa ja sitten ne tippuu sinne merelle, sinne jää merihätään tällä ja Linda löytää sitten tälle autiolle saarelle siellä ja lopulta sieltä rannalta löytyy myös sitten tämä Bradleykin sitten ja Linda sattuu olemaan tämmönen erämies-ekspertti sitten ja sitten se vähän niin kuin hoivaa tämän Bradleyn kuntoon sitten, mutta kaikki ei ihan olekaan miltä näyttää ja saattaa olla, että Lindakin päässä vähän jotain viiraa sitten ja sitten tulee vähän tämmönen henkien taisto siellä saarella sitten. Mulle tuli itse asiassa tosi paljon mieleen sitten semmonen aihe tai semmonen ajatus tässä, että tämä elokuva voisi olla hyvinkin Coen-veljesten niin kuin tämmönen joku remake tai eri versio siis tosta Stephen Kingin Miseristä, eli Piinasta. Että Piinahan on ihan loistava filmi, että jos et ole nähnyt, niin se kannattaa katsoa. Siinä oli James Caan, oli tämmönen loukkaantunut kirjailija ja sitten tämä sanoisin, kuka se näyttelijä nyt olikaan, joka sitten ahdisteli siinä sitten, tai otti se hoiviinsa ja sitten lopulta kävi ilmi, että se pitää sitten vähän niin kuin panttivankina ja kuinka se sieltä pääsi sitten pois. Niin tässä oli vähän semmoista samaa touchia, joskin ei nyt ihan yksi yhteen. Tässä ei ole oikeastaan kuin kaksi hahmoa niin kuin tässä koko elokuvassa ja se asettaa hirveän suuria niin kuin haasteita sitten käsikirjoitukselle ja myöskin näyttelijöille. Näyttelijät on varsin hyviä. Mä tykkäsin tosi paljon molemmista, siis ne on vittumaisia hahmoja, siis molemmat on kusipäisiä hahmoja kyllä, mutta niin kun, siis Dylan O'Brien Bradley Prestonina, niin se on just tämmönen äijä, niin semmonen kusipäinen Dudebros äijä ja siis semmonen niin väheksyy naisia tällä ja nyt ne vähän niin kuin osat vaihtuu tässä ja se osaa tuoda sitä niin kuin siihen rooliin semmoista niin kuin tiettyä semmoista niin kuin hemmoteltua paskiaisen makua siihen kyllä. Ja myöskin sitten erityisesti tykkäsin tästä Lindaa näyttelevästä Rachel McAdamsista, joka nämä molemmat on mulle niin kuin tosi tuntemattomia. Kyllä nämä on jossain filmeissä ollut, mutta ei ollut semmoisia leffoja, mikä olisi mulle jäänyt päähän mieleen kauheasti ja eikä myöskään semmoisia, että näiden roolisuoritukset olisi jäänyt päähän kauheasti, mutta tässä oli oikein hyvä. Joskin mua häiritti tämä, se on varmasti, okei, mennään kohta tähän, niin oikein hyvä näyttelijä kyllä ja osaa tuoda semmoista niinku tiettyä uhkaavuutta siihen, se on niinku pienin elein, että sekin on vähän niinku tää Piinassa toi Bates, Kathy Bates, kun se oli se näyttelijä, niin siinähän se on, niinku, se on tosi mukava, mutta siltikin alkaa tulla niitä psykoottisia piirteitä ja tässä on samaa meininkiä ja siis se on niinku pirtsakka, mutta uhkaava, jotenkin tällainen, en ehkä oikein osaa sen paremmin sitä ilmaista kyllä. Mutta se, missä tämä nyt vähän kusee, eikä ihan vähäkään, niin siis käsikirjoitus, niin mun mielestä, niin kuin mä sanoin, niin se asettaa suuria haasteita käsikirjoitukselle tämän tyylinen elokuva, että kaksi ihmistä suljetussa tilassa, tai no aika avoinainen tila, mutta kuitenkin ymmärrättäisiin, että se tila, mistä ei voi niin kuin oikein päästä mihinkään. Niin mä niin monta kertaa mietin, että okei, mitähän tässä nyt vielä tapahtuu? Ja missään vaiheessa tämä ei ollut niin kuin sillä lailla niin kuin koukuttava, kuten esimerkiksi tämä Misery, mihin mä koko ajan vertaan. Mutta mielestäni se on ihan oikeutettu vertauskuva. Ja niin kuin dialogi jotenkin paska, ja nämä tuntuu niin kuin unohtavan niin kuin edellisiä asioita, tiedätkö? Ja siis niin kuin mua vituttiin siinä, että no siellä tapahtuu asioita, ja sit se niin kuin, mä en niin kuin usko, että ne olisi pystynyt salaa tekemään niin kuin näitä asioita toisiltaan.
Mutta niin siinä tapahtui. Vähän niin kuin käsikirjoittaja on ottanut semmoisia niin helppoja askeleita, niin kuin, että saadaan tämä asia tapahtumaan tässä kyllä. Että se oli niin kuin tämä suurin niin kuin kompastuskivi tässä. Ja sitten se, mikä mua vähän häiritsee tässä niin kuin nykyelokuville ominaista, tämmöinen vähän niin kuin muovinen olemus. Että kun nykyään pystytään kuvaamaan niin kuin tosi paljon green screenillä kaikkea ja no niitä ennenkin pystytty tekemään mutta nykyään pystytään käsittelemään kuvaa niin kuin tosi paljon, että voidaan lisätä jotain objekteja jonnekin. Voidaan niin kuin tehostaa tätä auringonlaskua, auringon nousua ja tällä. Ja sitten voidaan tehdä semmoinen studiossa semmoinen kallion kieleke siihen. Ja näin. Ja sitten mä huomaan, että ne on studiossa kuvattu, ne on siellä mettässä ja näin. Niin ei mä nyt väitä tietenkään, etteikö ennen olisi kuvattu niin kuin studiossa mitään elokuvaa. Jumalauta, King Kongia on varmaan suuri osa kuvattu, ellei koko filmiä, niin kuin, siis 30-luvun King Kongia on kuvattu studiossa näin. Mutta jotenkin tämä tämmöinen niin kuin tietokoneavusteinen tehostus, niin se saa vaan niin kuin näyttää niin kuin se on niin kuin hirveän keinotekoiselta. Ja sitten tässä oli vielä tämä semmoinen villisika parinkin kertaa riehuu siellä ympäriinsä, okei, tämä oli tehty, mä näen ihan selvästi, että tämä on tehty CG:nä kyllä. Joo, mä ymmärrän nykyään näin se on, miten nämä elokuvat tehdään, että ei niitä voi oikein, turvallisuussyistä ja kustannussyistä on järkevämpää pitää se tuotanto sellainen lähettyvillä ja turvallisissa paikoissa, mutta pointti on se, että kyllä se vähän kylmäksi jättää tämmöinen tehostettu, studiotyöskennelty ja vimpan päälle teknisesti hiottu elokuva. Mä haluan nähdä vaikka John Boormanin elokuva, tiedätkö, Hell in Pacific, se 2 miehen helvetti. Se on kuvattu oikeasti jossain, eikä missään studion lämmössä kyllä. Siinä on hyviä kohtauksia. Näin tuli ekana mieleen. On näitä varmaan paljon muitakin kyllä, mutta tämmönen vaan tuli siitä mieleen. No, loppujen lopuksi ennen kuin mä sanon arvosanan vielä, mä haluan mainita vielä, että tässä oli tosi hyvin käytetty tämmöistä tilaääntä. Mua yleensä vituttaa, tiedätkö, mä menen elokuvateattereihin kattoo elokuvan, niin minkä takia ne ei käytä niitä sellaista suuntaääntä? Että mikä siinä on, ettei voi selvästi tehostaa, joku ääni kuuluu tuolta, joku tuolta. Niin tässä oli monta kertaa tehty just oikein, että joku kolina kuuluu tuolta. Mä ajattelin, että mikä helvetti siellä kolistelee, tai kuka supattaa jossain. Mutta se johtuu siitä, että se oli hyvin käytetty sitä. Vissiin Dolby Atmos ääntä siinä sitten. En tiedä kyllä, onko siinä salissa, missä olin, eli tuolla Cine Atlas 2, niin onko siinä sitten, niin oliko siinä Dolby Atmosta, mutta kuitenkin you get the point. Arvosanaksi mä annan tälle ihan kiva 3 tähteä, että en mä nyt välttämättä suosittele tätä elokuvateattereihin meneen katsomaan, siis sellainen, että katsomalla katsomaan. Joo, totta kai sitten, jos sä haluat vaan nähdä jonkun leffan, niin ei tää huono vaihtoehto ole kyllä, että on siellä varmasti huonompiakin tällä hetkellä pyörimässä, mutta sillä lailla, että jos odottaa näkemänsä Sam Raimi-meininkiä. Itse asiassa, mistä mä en edes tiedä, minkälainen Sam Raimi-meininki. Mä en nähnyt varmaan juuri mitään 2000-luvun Sam Raimi-elokuvia kyllä, että sen myönnän kyllä. Mutta jos kuvittelee näkemänsä jotain Evil Deadin kaltaista, niin kyllä varmaan tulee petti. Joskin tässä oli muutama semmoinen gore highlights, josta mä voin kohta keskustella enemmän tuossa sitten, kun lähdetään spoilereihin, mutta mä sanoisin, että on enemmänkin tämmöinen suoratoiston leffa sitten, että katso se sitten kotisouvalta ennen kuin sitten elokuvateatteri penkiltä siinä. Mikä on sinänsä sääli? Mä mielellään haluaisin kehua siis sellaisia elokuvia, jotka ei ole mikään franchise-elokuva tai mikään perustu johonkin sarjakuvaan tai on joku prequeli tai mikään, vaan tää on ihan originaali idea. Niin siksi mä haluaisin kehua kyllä, mutta ei se nyt vaan riitä, että joku elokuva ei perustu ennalta olemassa olevaan IP-hän, että kyllä se tarvitsee jotain muutakin olla sitten. Mutta nyt sitten spoilereihin, joo, eli tosiaan tässä vähän häiritti se, että tässä on tämmöistä tosi tämmöistä pirtsakkaa replikointia, tiedätkö? Hei, minä olen Linda ja minä tykkään kaloista ja olen tätä ja tätä. Minulla on papukaija ja minä juon valkoviiniä ja keskustelen papukaijan kanssa sitten yksin kotona ja ei hän minua halua, koska minähän olen tällä ja kyllä sinä tiedät, mutta hei, kuka haluaa popcornia? Siis tämän tyylistä tämmöistä quippy dialogue, siis mä en tiedä mikä sen suomenkielinen vastike on, mutta siis tämmöistä
tekopirteitä dialogia oli tässä alussa. Onneksi sitä nyt ei... Se niinku, kyllä mä ymmärrän, että se niinku liittyy tähän hahmoon, se on sen persoonallisuutta, justiin tää Linda Rachel McAdamsin, mutta se vähän häiritti jo. Ja sitten mua nauratti siinä, kun ne on siellä lentokoneessa, missä on niitä Dude Bros ja sen kaveri, ne kaikki kuolee kyllä. Niin siinä paljastetaan sitten, että tää on tehnyt semmoinen survival-video. Siis onko semmoinen ohjelma vieläkin olemassa, se survivalist, se Survivor, se missä mennään johonkin autiolle saarelle selviytyä. Tämä Linda oli tehnyt niinku hakemuksen siinä ja sitten ne alkaa nauraa. Niinku, että eikä kukaan nyt aikuinen käyttäytyisi tolla lailla, niinku, että nauraisi toisen niinku harrastuksen. Ja niinku, mikä on niinku, mun mielestä niinku, tosi kova harrastus, että osaa selvitä niinku, viidakossa ja tehdä ruokaa niinku, ei mistään. Niinku. Ja tämä just tulee sitten niinku, arvoon arvaamattomaan, kun ne haaksi rikkoutuu. Että siellähän tämä Linda laittelee kaiken näköisiä ruokaa ja alkaa vähän niinku, kiristää sitten tätä Bradleytä siinä sitten, että ai sä haluat syödä vai? No miten sitten tää mun duuni tällä ja näin. Bradley ensin yrittää uhoa, mutta sitten tajuaa, että se ei pysty piekseen sitä sitten tällainen niin kuin perinteisin keinon tällä saarella, koska Bradley myös haavoittuu jalasta siinä sitten. Pikkuhiljaa tämä Linda alkaa käyttää sitten tätä niin kuin, tämmöistä niin kuin, etulyöntiasemaansa hyväkseen ja se haluaa jostain syystä jäädä sen saarelle. Se näkee nimittäin sitten veneen siellä, mikä voisi auttaa niitä, mutta se ei huuda eikä mitään eikä kerro sille Bradleylle mitään, että se oli nähnyt veneen, että pelastus olisi luvassa, vaan se haluaa niin kuin jatkaa tätä leikkiä. Tämä motiivi ei ikinä mun mielestä kauhean selvä tässä, että minkä takia. Ehkä se vaan tykkäsi siitä, että se on kerrankin niin kuin kingi siinä, että no, se on ihan fine, mutta ei sitä kauheasti ollut kauhean selvästi ollut välttämättä ilmaistu tätä motiivia siinä. Ja sitten tämä Bradley on mun mielestä tarpeettomasti tämmöinen tosi kusipää. Se on ilkeä mielinen ihminen ja ilkeä kieleltään. Ja mä en tajua, että tämä on varmaan tahalteen tehty, että tämä on tämmöinen joku feministien voimaantumiselokuva sitten. Sitä tässä varmaan haetaan. Joskin tämä ei mun mielestä kauhean ehkä toimi sellaisenaan voimaantumiselokuvana, ainakaan mulle, tai no en mä nyt saa voimaantumista siinä, mutta tarkoitan sitä, että te ei suoraan mun mielestä ollut semmoinen, koska tää on selvästi psykopaatti tää Lindakin tässä, niin siinä on vähän semmoinen ristiriita, mutta kai varmaan joku saa tämmöistä voimaantumista tästäkin sitten, että psykopaatti kiusaa autiolla saarella sitten tämmöistä vietonta miestä. Tai no kusipäistä vietonta miestä, mutta ei se, varsinaisesti se ei ollut tehnyt mitään semmoista ilkeetä. Joo. Ja sitten tässä on se villisika juttu ja siinä lensi aika paljon verta, kun se hakkas monta kertaa sitä villisikaa, kun se metsästi se Linda sitä niin puukolla vai joku keihäs se oli, mikä se oli tehnyt. Niin sieltä roissui verta, mutta se kaikki oli CGI-nä tehty ja pisti oikein silmään, että okei, vähän tyhmän näköinen kyllä toi. Sitten tässä oli muitakin. Sitten lopussa siis lopulta käy ilmi, että siellähän tulee se sen vaimo, tämän Bradleyn vaimo tulee ettiin sitä, kun viranomaiset on luovuttanut etsimisen jo, niin se tulee ettiin sitä sieltä saarelta ja se löytääkin, se törmää ensin Lindaa ja sitten se johdattaa ne sen kallion kielekkeelle sitten, että ne putoo kuolemaansa se vaimo ja sitten se joku aasialainen äijä, mikä oli sen kanssa ja tässä vaiheessa justiin, että okei, ei kukaan voi enää tässä vaiheessa edes paatuneenkaan feministi varmaan ruutata enää tätä Lindaa, koska se tahalteen tappoi toisen naisen sitä, se ihan vaan turhamaisuuttaan sitten. Niin siinä viimeistään mulla tuli sitä, okei, ketä mun pitäisi kannustaa tässä elokuvassa? En tiedä. Joo. Ja sitten tuli se, lopulta alkaa, vähän sekin oli, tämä on puolihuolimattomasti, että paljastuu sitten tämä, että mitä Linda onkin tekemässä siinä sitten. Ja sitä ennen oli muuten, ei mennä vielä siihen, sitä ennen oli se, kun Bradley yrittää karata sillä lautalla, se huumaa sen semmoisella jollain pallokalalla, jollain kalalla, että se pyörtyy ja sitten se karkaa sieltä lautalla. Niin ei tässä ollut mitään semmoista, se olisi aikaisemmin sanota, että okei, nyt mä rakennan kyllä tämän lautan ja lähden vittuun täältä. Ja miten se oli saanut sen salassa rakennettua sen lautan? Tämä tuli mukaan yllätyksenä sille.
Ja miksi se vaan voi sanoa, että okei, homman nimi on se, että sä voit jäädä tänne, mä rakennan lauta ja lähden täältä etsiin niin tiedätkö, maailma. Mitä sitten olisi tapahtunut? En mä tiedä. Joo. Mutta sitten alkaa se tosiaan se tappelu, kun se paljastuu, että okei, tää Linda on tappanut sen vaimon, niin sitten alkaa se tappelu. Niin siinä tuli hyvä kohtaus. Mä tykkäsin siitä, kun se Bradley pisti peukalon sen Lindan sormesta, sitä niin kuin kulmasta sisään. Silmämuna niin kuin pullistui. Joo, tääkin oli varmaan jotenkin CGI-nä tehty, mutta niin kuin, se oli semmoinen, että wow, että mä en nyt niin kuin olettanut sitä, että olisi näin tapahtunut. Ja lopussa oli ihan kivaa tämmöistä verenmakuisuutta tappelua kyllä, mutta se oli ehkä vähän liian vähän ja liian myöhään ja vähän jotenkin liian huolimattomasti tuli tää, niin kuin, tää loppukähy siihen, että siinä on niin kuin pitkä pätkä mun mielestä tässä elokuvassa sillä, että okei, mä en oikein tiedä, että niin kuin, mihin tää niin kuin johtaa. Niin kuin mä tykkään siitä, että mä tiedän, mutta niin kuin, siis jos sun tunne on siinä, että okei, tää voi loppua niin kuin, tiedätkö, tässä voi tulla nyt lopputekstit kohta. Tai yhtäkkiä niin kuin, jompikumpi putoo kuolemaansa, niin se on vähän semmoinen, tiedätkö, että okei, mä en näe punaista lankaa tässä. Niin kuin, että, ei. Joo. Mutta semmonen, ei tästä nyt varmaan sen enempää kerrottavaa ole. Mä toistan vaan sen, että 3 tähteä, ihan kiva, kyllä sen katteli, mutta ei nyt jää välttämättä mitään kotiin kerrottavaa, eikä sinänsä niin tätä varmaan tule enää ikinä katseltua, että kyllä sä voit sen varmaan sinne odotella sinne suoratoistoon siinä sitten, mutta nyt mua kiinnostaa, että onko sä käynyt katsomassa Send Helpin ja lisäksi mua kiinnostaa, mikä sinun mielestäsi Sam Raimin paras elokuva on. Mä voin sen paljastaa siellä sitten kommenttikentässä, jos sieltä tulee semmosia kommentteja. No niin, okei. Kiitos, että katselit ja seuraavaan sitten leffassa käyntiin tai mitä lienee se seuraava video ikinä sitten pitääkään sisällä. Moi!